Tiekartta on opas tai käsikirja maakunnille maakuntauudistuksen, sote-uudistuksen alueelliseen valmisteluun. Se sisältää 4 eri vaihetta. Nyt meillä on vapaaehtoinen valmisteluvaihe. Sitten tulee väliaikainen hallinto ja sitten tulee vaalit 18 alussa. Ja sitten järjestämisvastuu siirtyy 19 vuoden alusta. Ja tässä vaiheessa on tehty valmiiksi tai lähes valmiiksi se ensimmäinen vaihe, vapaaehtoisen valmisteluvaihe, joka jatkuu ensi kesään saakka. Meillä on 18 maakuntaa, jossa on 18 muutosjohtajaa tai alueellista päävalmistelijaa ja sitten vielä siellä jokaisessa maakunnassa, eli 18 sote-valmistelijaa. Mutta useimmissa maakunnissa on jo organisoiduttu niin pitkälle, että siellä saattaa olla 300 ihmistä mukana niissä kaikissa ryhmissä, jotka nyt miettii sotea tai maakuntaa tai näitä vielä yhteen. Et heille kaikille ja toki muillekin kaikille kiinnostuneille. Ja kun tämä on nyt sille porukalle, joka tekee sitä muutosta, valmistelee sitä isoa muutosta, niin siellä tietysti vähän kerrataan lainsäädäntöä siinä tiekartassa. Mutta sitten siellä on paljon muutakin. Siellä on hyviä esimerkkejä eri puolilta Suomea ja niitä koko ajan täydennetään sitä mukaan, kun maakunnista kuullaan, että jossain maakunnassa on ideoitu joku hyvä tapa tähän valmisteluvaiheeseen. Ja jatkoa kohti sitten. Siellä on linkkejä eri ministeriöihin, muiden aineistoihin. Siellä on myös THL:n ja Kuntaliiton panosta tähän tiekarttaan. Mutta päävastuussa on toisaalta valtiovarainministeriö ja toisaalta sitten sosiaali- ja terveysministeriö. Tiekartta on sähköinen, kokonaan pelkästään sähköinen. Se löytyy alueuudistus.fi-sivulta ja siellä on ne 4 vaihetta. Ja sitten kun kutakin vaihetta klikkaa, niin siellä sitten avautuu tarkempia ohjeita tai ideoita tai jatkolinkkejä. Sitten tällä hetkellä se rakentuu näiden maakuntalaissa mainittujen tehtävien mukaan, eli ne yli 20 eri tehtävää on kaikki saanut oman jaksonsa siellä. Ja toki sitten sosiaali- ja terveydenhuollon, joka on ehkä 90% koko maakunnan toiminnasta, niin siellä on sitten pitempi teksti. Lisäksi siellä on tekstiä, yleistekstiä henkilöstöön liittyen, omaisuuteen, hankintoihin, tämän tyyppisiin asioihin. Eli kaikki on siellä netissä, samassa paikassa ja sieltä sitten on linkkejä lisätietoa.